Joo, siinä löytyy sitten näitä snack bite pumia. Vähän isompaa, 120, 140 grammasta on tuo ja tämä on 65 grammasta. Tuommoisia värejä. Värejä löytyy niistä hakikumeista ja sitten meillä on tietenkin Mikadon kumit kanssa vielä. Koliatit. 22 senttiset löytyy ja ei tässä mitään. Töissä tuossa touhumista ja ensi kerran varmaan ensi viikolla lähdetään sitten tuossa uuteen perhopaikkaan kalastuskohteessa niin koettelemaan lohikaloja tuossa ja eilen ei Vianasta Vianakoskesta tullut, mutta kuhia kyllä tuli siitäkin eestä, että ei sen puolelta. Materiaalia joka tapauksessa. Sitten näitä fishfraita on tullut. Näitä on vaikka missä koossa löytyy, isompana, pienempänä fishfraita. Toimii kuhalla ja ahvenella. Sekä että kuhatkin ottaa näihin hyvin fishfraihin. Ja. Sittenpä lähettää. Tänne ja sitä voisi katsoa tänä iltana, jos pikku reisun kerkiin jäisi tekemään, niin pinturi, pintakalastusta. Vähän pinturille koettelin, kun nyt tämän portti kiinnittuista, niin ei kauppias koira Bruno pese karkku. Tässä minä näytän sitten nyt niin uuden hankinnan. Ainahan sitä hankintoja pitää tehdä. Sieltä löytyy uusi herkkunen. Sieltä löytyy nimittäin uusi hikivapaa herkku. Katsotaanpas kun minä saan. Pitäähän se vapaa pussissa olla. Elikkä siinä on yksi osainen vapaa, elikkä tämä on Mikadon Kamisori Zander, 198 senttinen vapaa ja tosiaan yksi osainen keppi ja 22 rammaa asti pystyy tällä viskelemään. Mutta on nimittäin hyvän tuntunut ja minä olen tosiaan näihin yksi osaisiin itse ihastunut, että tuntuma on semmoinen, että tosiaan tuulisellekin kelillä vaikka pikku pussi tullut siimaan, niin tuulitekki, niin se antaa anteeksi, että se tuntuma on niin, se tullut niin tänne käsille, joka ikinen pikku tärppi. Ja mulla on kaikki kolme jikivappoa, tämä Kamisori Zander, sitten on TT, Nihonto TT Zander, sitten on sikaario. On sitten se kevyt vapaa, eli ahvenelle ja kevyen tuohon kuhajikkaksen ja toimii myös taimenelle. Eli se on 1-7 rammaa pystyy heittelemään sitten sillä sikaariolla. Se on tosi herkkä se sikaariovapa. Ja kaikki kolme mulla on yksi osa asia, että kuljetus ei ole mikään ongelma, kun on farbori aato, niin mennään ne kyllä henkilöaattonkin, että itse en pidä ongelmana sitä kuljetusta. Ja näitä kaikkia yksi osa asiaa on meiltäkin ostettua, mutta varastoa ei oteta hirveästi, koska niille on kuitenkin rajallinen ostajamäärä sen takia, kun se on yksi osainen. Koska kaikki jotkut pitää ongelmana sitä niin sanotusta kuljetusta, mutta sanonpahan näin, että jos niinku herkän vapaa haluaa ja herkkyyttä ja näin kalastuksen, jikikalastuksen ja näin, niin silloin minä suosittelen yksi osasta vapaa. Ja näin poispäin. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Katso tänä iltana tosiaan, jos vähän se kävisi haaven pintakalastushommia. Koettaisiin vähän jo materiaalia ja näin nikkeesti. Ja kyllähän siinä minulla on semmosia alueita siinä minun vesillä, että
ja tullut yhdelle reissulla se materiaalilänjä, mitä sitä tarvittoo, että kyllä sillä yleensä viime kesänäkin niin semmoinen paakekääpi joka puolella, että paakekääpi, että kyllä sitä kaloja aina haki ja saa sen puolelle. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Sitten se pottukoran arvonta, niin minä tänä iltana tien, jos kerkiä. Se riippuu nyt. Joku päivä minä tässä tien sen eilen asti tähän, mutta eilen piti tehdä sitten illalla video vielä kalareisut ja näin. Niin ei kerkiä, mutta johon niin väliin, mihin minä kerkiä, niin sitten tullaan se 15 miljoonaa, eli se pussillinen niitä vieheitä, pintupeja ja muita arvonta. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin täältä.